Tämä on hetki, josta jokainen ralliajaja unelmoi. Kun Henri Toivonen 29-vuotiaana pääsi suihkuttamaan voittajan sampania tammikuisen Monte Carlon aamuhämärissä, näytti ralliteiden valtikka olevan siirtymässä tämän räiskyvän toisen polven kuljettajan käsiin. Kokeneimmat rallihuiput olivat jo useamman vuoden pitäneet Henri Toivosen valtaan nousua vain ajan kysymyksenä, mutta kerta toisensa jälkeen olivat erilaiset vastoinkäymiset rasittaneet lupaavaa uraa. Nyt oli Henri nousemassa superautojen aikakauden kirkkaimmaksi tähdeksi. We started to say, okay, we want to have all the champion because we wanted to make, you know, a race with all the world champion on equal material. And we started like this normally to make the list of the world champion. And I don't know why, but spontaneously, the name of Henri came. And automatically it was like a flash for us. I said, if I mention him in the list, like that, it's for us. It was you should have been a champion for sure this year, and we thought it was good to dedicate this race to him because it was so recently. Pauli Toivosen esikoispoika Henri syntyi elokuussa 1956 ja oli jo 12-vuotias, kun hänen isänsä ajoi rallin Euroopan mestariksi. Henri oli riittävän vanha imeäkseen vahvasti vaikutteita Paulin menestyksekkäimmiltä kilpailukausilta. Viehtymys autoihin oli kuitenkin peräisin jo paljon varhaisemmilta ajoilta. Hyvin varhain se, että hän piti lähes säännönmukaisesti tuossa 1,5 vuoden ikäisenä tunnin verran joka yö jompaa kumpaa meistä hereillä. Silloin piti leikkiä nimittäin pienillä autoilla. Tunnin verran yöllä ja sitten jatkettiin nukkumista. Semmoisia jotain Jyväskylän suurajoja, kun isä ajoi Porschella. Istuttiin koko perhe Porschen kyydissä harjoitusautoon, mentiin jonnekin Jyväskylän pätkelle ja minut ja äiti heitettiin sitten jonnekin kivelle päiväksi istumaan ja keräämään marjoja, kun ja Henkka päästänyt ketään sinne kyytiin, koska se halusi olla pelkästään isäkyydissä kaikki päivät ja opiskelemassa sitä touhua. Henri jakso vaikka koko päivän istua vieressä kuuntelemassa, kuinka me niin kuin itsekseni höpötteli jotakin tiettyjä kaarteita ja hyppyreitä. Ja Henri kyllä niin varhaisessa vaiheessa teki päätöksen hakeutua ammattikilpaajaksi, että ei sinne oikein vakavasti kai muuta harkittu muuta kuin se, että meillähän on perheessä ollut tällaista autokauppaa, eli sen tyyppistä liiketoimintaa jo silloin, kun pojat oli ihan pikkuvesseleitä, että se nyt oli tietysti yksi semmoinen hyvin luonteva ajatus, että hänestä olisi voinut tulla esimerkiksi autokauppias. Minkä ikäisenä Henri rupesi kilpailemaan mikroautoilla? Henri oli ymmärtääkseni 12-13 vuoden ikäinen, kun me aloitimme. Ei kauhean varhain. Se tuli sitten vaan yhtäkkiä jonkun tämmöisen hänen ystävänsä harrastuksen myötä. Käytiin katsomassa jotakin tämmöistä kilpailu- tai harjoitustilaisuutta ja sieltä se sitten se kipinä löytyi ja hankittiin ne omat laitteet ja Henrihan ajoi sitten juniorina jo Suomen mestaruuden, sitten hän ajoi A-luokan Suomen mestaruuden, ajoi Pohjoismaiden mestariksi. Ja oltiinhan me sitten siinä mikroautossa niin paljon pitkällä, että me oltiin yksi emmemmäkin Portugalissa ajamassa, joka päättyi siihen, että Henri ja Allan Prost kolaroi siellä ja molemmat joutui siinä kahinassa pihalle. Meillä oli tapana viettää jossakin noissa rantaloman maaseutupaikoissa joulu- ja uuden vuoden väliä. Ja me sitten saatiin aikaan sellainen tapa, että siellä se paikallinen tämän alueen hoitaja aurautti meillä aina sellaisen pienen radan sinne jäälle. Ja me tuotiin sinne aina sitten joku tämmöinen vähemmän viritetty pikkuauto ja vähän renkaita. Ja pojat sai sitten ajaa ihan niin paljon kuin mieli teki käytännössä aamusta iltaa jauhaa siellä ja täytyy myöntää, että kyllä Henri suurimman osan ajastaan siellä jään päällä kulutti. Joudutko koskaan puuttumaan hänen harjoitteluunsa? Joo, jossakin määrin pyrin joskus jarruttamaan, kun se meni minun mielestäni vähän tarpeettoman kovaksi harjoittelu, eli siihen kiinnitettiin jo niin kuin mielestäni turhankin paljon huomiota. Joo, ja siinä vaiheessa jo kun Henri aloitti kilpailemisen isolla autolla, niin silloin jo selkeästi oli havaittavissa, että meillä on tämä valtaistumen vaihto niin kuin välittömästi tosiasia. Ehkä kuvaavaa on se, että Henri niin kuin haki sitä
sitä vauhtikynnystä sillä tavalla, että hän aloitti siitä, että ajettiin niin kovaa kuin auto kulki ja sitten kun se kaatui, niin vähennettiin pikkuhiljaa ja jos se vielä kaatui, niin vielä vähennettiin. Minä olen mennyt sitä niin kuin toisinpäin, että minä olen lisännyt sitä nopeutta siihen saakka, kunnes aletaan olen kaatumispisteessä ja hakenut sen niin kuin vähän eri tavalla Henriin nähden. Että Henrillä oli niin kuin alusta lähtien se, että kaikki tai ei mitään. Henri pääsi erikoisluvalla mukaan kilpailuihin jo samana vuonna kuin sai ajokortin. Hän hätisteli pian kotimaista kärkeä rallipoluilla, mutta vaikuttavimmat esityksensä hän väläytti ehkä sittenkin ratapuolella, jossa kokeili niin vakioautoja kuin formuloitakin. Varsinainen kansainvälinen läpimurto tuli kuitenkin vuoden 1978 RAC-rallissa, jossa perhetallilta uhkasi loppua vaihdelaatikot kesken. Ja meillähän sitten itsellä ei ollut kuin pari laatikkoa mukana, mutta siinä vaiheessa, kun Henrin ensimmäiset pikatavalla ajat alkoi olemaan yleisesti näkyvissä, niin silloin Des Odell, joka silloin veti tätä Talbotin tehdastiimiä, niin kiinnitti huomioon tähän asiaan ja tuli sitten kyselemään meiltä, että mitä hän voisi tehdä meidän hyväksemme. Niin todettiin sitten vaan, että meidän vaihdelaatikot ei riitä kuin puoleen väliin kilpailua korkeintaan. Niin hän sanoi, että niitä laatikoita sitten löytyy niin paljon, että maaliin päästään. Ja meillähän oli sitten oikeastaan puolesta välistä kilpailua jo tehtaan mekaanikoita osittain siellä mukana huoltamassa autoa ja siitä se oikeastaan käynnistyi sitten sen jälkeen hän Henrille tarjottiin nimenomaan kyseistä tallista kuljettajan paikkaa. Sopimusta Talbotin kanssa ei vielä kuitenkaan siltä seisomalta tehty. Henrillä arveltiin olevan paremmat näkymät yksityistallin Ford Escortin ohjaimissa ja hän ajoi seuraavalla kaudella Englannin avointa mestaruussarjaa tallikaverinaan Malcolm Wilson. Paras tulos oli Mintex-rallin kolmas sija. Vuonna 80 oli aika sitten kypsä Talbot-sopimuksen allekirjoittamiselle ja niin oli Henkasta tullut tehdaskuljettaja 23-vuotiaana. Heti alkajaisiksi tuli tunturirallista voitto. No niin, tämän näköinen on 15 tunturirallin voittajapari. Henri Toivonen, Antero Lindqvist, jotka juuri ovat saapuneet maaliin tästä 750 kilometriä pitkästä rallista. Miten kilpailu meni, Henkka? Oikein hyvin, ei mitään kommelluksia. Sinähän lähdit johtoon melko alkuvaiheessa, oliko se taktiikka? No joo, silloin kun on vasta tämmöisiä nimiä kuin Alain ja Airikkaa, niin täytyy vetää täysin alusta loppuun, vähän lopussa kiristäviä. Maailmanmestaruustasolla Henri oli vielä oppipoika, eikä aivan huippusijoituksia tässä vaiheessa edes odotettu. Hän osallistui vuonna 80 vain 4 MM-osakilpailuun ja kausi huipentui marraskuussa RAC-ralliin. How's Henry doing there? Fantastic, isn't he? Going really well. Is it true he's up to third now? Yes. Is that definite? Or are you just saying that? No, we feel it's definite. I don't know. The navigator's report is definite. He's the lad that knows. Savisen liukkaat kelit yllättivät monen ennakkosuosikin, mutta Henkka lyöttäytyi kärjen kantaan jo alkuvaiheessa ja peri johtopaikan kisan kolmantena päivänä. Takaa puhalsivat niskaan kokeneet tekijät Hannu Mikkolan johdolla. Oh, fantastic night for the team. Cars have been going well, no problems. Henry's been pulling out a lead from Hanno, which is incredible, you know. Things I've dreamed about for years. Henri kesti tilanteen synnyttämät paineet hämmästyttävän tyynesti ja jatkoi virheetöntä ajoaan läpi Walesin nopeiden metsätaipaleiden. Hänen kärkipaikalle nousussa jälkeen ei voitto missään vaiheessa enää ollut edes vakavasti uhattuna. Loistavalla tuloksella oli suuri merkitys paitsi Henkalle itselleen myös lakkoilusta kärsineelle Talbotin tehtaalle. Maalissa Henri Toivosta juhlittiin kaikkien aikojen nuorimpana RAC-voittajana. Suorituksen arvoa kohti tapa, jolla nuori ja vielä melko kokematon tulokas vei laakerit kisan kahtena edellisenä vuonna ylivoimaisesti voittaneen Hannu Mikkolan nenän edestä. Hannu itse oli Henkan ensimmäisten onnittelijoiden joukossa. At that moment, Henry walked up the steps, and I, just as a casual thing, said hello and do you need a co-driver next year? And he said maybe. And his English, you've got to remember, wasn't so good in those days. And I mean, I well remember
one of the early stages, we came around some corner on asphalt and I had to say something like, very long, fast left, tightens, ice on inside at apex was what the ice note people had said. And I mean, the first one from Henry halfway around the corner, what does it mean, apex? And you know, the special stage isn't really the time to run English lessons. I remember when we signed the contract in Chester during the REC in 81, it was Tony Fall said to us, I mean, you're doing four or five world championship rallies, and not because I want you to, because I want you to do the British Championship, and I have to give you those, but if I had my way, you wouldn't do them, so. Tallin ykköskuljettaja Walter Röhr oli voittanut Monte Carlo rallin, mutta Portugalissa Henry hämmästytti lyömällä tämän kirkkaasti alun asfalttiosuuksilla. And if you look at the spectators, you remember the famous Portuguese spectators, when Walter went through, they were right at the edge of the road, and slowly, as they got a little bit afraid, they were moving back and back, and I think we did get a chance to do better lines. Although that's not to take away from Henry's driving, because I mean, he was driving superbly. I think we were quickest on 8 of the 9 stages on the first day, so that was quite exceptional, but again, the rally went wrong quite soon after that. Well, we have punched and lost 30 seconds. 20 second place, yeah, is it? On the big, big straight. I don't know what happened, but anyway, on the left corner when we turn. The time is not the problem, but my heart, you know. Näinä aikoina Opelin takavetoinen auto oli jäämässä auttamattomasti altavastaajaksi, varsinkin soralla kilpaillessaan nelivetoisia vastaan. How far behind Michel you are? I feel that about 1.5 minutes. Do you even catch her up tomorrow? No way. The ladies are too fast nowadays. Henkka yritti korvata autonsa puutteita entistä hurjemmalla yrityksellä. Hyökkäävä ajotapa teki hänestä yleisön lemmikin kaikkialla Euroopassa, mutta toisaalta kalustakin sai välillä kärsiä. Ajo Jyväskylän suurajoissa päättyi näyttävästi. Well, again, it was one of those places where a lack of experience on his behalf, and possibly I should have shouted a little bit, but we had a puncture, simply a puncture on the front right, and on the, I think it was Harryu stage, towards the end of it, it was a downhill left-hand corner with a large sandbox on the right side that was full of sand, and of course the car wouldn't, with the puncture there and the downhill, the car just wouldn't turn in, and we went quite slowly, but, well, when I say slowly, let's say 100 k's per hour, but straight into the sandbox and stopped very quickly, and that was that. I think the Opel press department put out somewhere that, or some press department put out that we had retired with a blown head gasket, but I think that was due to not having a radiator. Yes, I remember it was a really Audis were the favourite, and I think there was Hanu and Michel and Stig, and knowing Audi, it was at least 2 or 3 others, and they were quite famous for their team orders, and Stig was leading, as I remember it, and I think we were the ones who was really putting the pressure on the others, and with one stage to go, we had a chance to finish second, I believe, and pass Hanu, and so Audi couldn't do anything with team orders, and we made an absolute flat-out attack, and we clipped a stone, in fact, and ended up with a puncture, but it the pressure meant that Audi couldn't do anything, and Stig won, and he was eternally grateful for that, and I think bought us a bottle of cognac each. How did Henry react to having Ari Ratanen as a teammate? I don't remember any bad comments. I mean, of course they kept each other awake, pushed each other along. Yes, I mean, I don't think Henry ever had a great ego problem. I mean, I don't think he needed stage times to prove to him that he was quicker than anybody. He, little bit of a funny story that year was that towards the end, I think we were lying 5th and 6th, and there was nobody that we could catch, and nobody could catch us, and we started playing a bit with Ari and trying to guess what stage times we would do. And on the last stage of the day, it was called Saint-Roch, and I can't remember the time, but I think we decided, Ari and Terry, against Henry and I, we said we would try and guess the stage time, and the one who got closest to what they thought they could do should be the winner, and the other one would have to buy lunch.
And of course, in the normal Henry system, I mean, Ari just tried to drive exactly what he thought should be 10 seconds slower than he had gone best in practice. And I mean, Henry's idea was to drive absolutely flat out, quicker than he'd gone anywhere in the rally, and then sit just before the flying finish line to get the exact time. So Ari bought the lunch. The age thing, but I think he was often looking to find an advantage where someone else would. I mean, everybody tends to go a bit slower in the dark or fog or whatever, and Henry, even if he didn't like fog or whatever, he would tell the other guys that he liked it just to try and unsettle them a bit. Yeah, I know that he thought about the lines a lot, and I don't remember so much that year, but I remember in the Opel Manta, he had practiced the lines so much, and then he said when it came to the rally, really at absolute full attack, he found it so difficult to hold the lines. But yes, I mean, he was one to really think about the lines through the corners and really practice cutting the corners well and really keeping the speed up. He could be extremely difficult, I must say, to be with at times. In what way? Yeah, I mean, you could decide to start practice in the morning at 8 o'clock, and Henry could turn up at 11. But similarly, you could arrange the practice at 8 o'clock, and if you as the co-driver should come down at 5 past and Henry had been there at 5 to, he could be very upset about it. And on the other hand, I think we had quite a supportive relationship with him, in that he would often call and ask advice about this or that. And I mean, the thing to remember about all the years that I was with Henry in the Talbot and the Opel is that we always had an inferior car to everyone else, because we were always struggling with certainly no more horsepower and often less horsepower than everybody else, and also we had two-wheel drive. I mean, we often commented that the number of rallies we would have won if the Quattros hadn't been there would have been enormous, because he was very often quicker than all the other rear-wheel drive cars. And in a way, we got on very well together, socially and most of the time in the car, but I often feel that if I knew now, or if I, sorry, if I had known then what I know now, it could have been a much more productive partnership. With the experience of today and Henry's talent then, it could have been something special. Vaikka Henkka oli vakiinnuttanut paikkansa ralliammattilaisena, hän tunsi yhä vetoa myös ratapuolelle. Prototyyppien kisat välähtelivät suunnitelmissa moneen kertaan, ja niiden lisäksi hän kokeili taitojaan välillä myös Formula 3:n ratissa. Mä muistan kyllä, että Henry jo alettua ajamaan rallia, niin hän kuitenkin muutaman kerran halusi kokeilla vielä tuolla formulapuolella joitakin kilpailuja, ja erinomaisella menestyksellä me silloin sitä puntaroitiin vaan sitten, että onko meillä taloudellisia edellytyksiä niin kuin jatkaa sillä ratapuolella. Ja kai ne puntaroinnit johti sellaiseen arvioon, että tämä olisi sittenkin varmempi tie tämä rallipuoli. Ja toisaalta henkilökohtaisesti mä koin sen hetkisten kokemusten valossa turvallisemmaksi kuin tämän ratapuolen. Silloin tapahtui ratapuolella niitä onnettomuuksia tämän tästä, ja ralliautoissa oikeastaan ei nimeksikään. And used to go out and have a drink and stuff thing. And then he always said, I really, really want to get back into single-seater racing. And then one day, because I'd been a teammate of Stefan Johansson's in 78, 79, Formula 3, Formula 2, when I was a driver, and then Stefan and I always were good friends, and it turned out that Stefan and Henry had been good friends together in karting in the mid-70s. And just the relationship seemed to grow from nothing, because Henry was so easy to like. Anyway, we decided one day, it was towards the end of the season, we'd had a particularly good season, we'd won some races, so there was the opportunity, one car available, and we did one race at Silverstone. And in fact, I think we started by the first race at Thruxton, which was his first race, and we couldn't believe it, could not believe it. He finished third in his first ever race. And then we came to Silverstone for the last race of the year, and he won it. And that was the nature. He had this such unbelievable natural talent. And the charisma and the style of the person was so infectious that you automatically knew he was going to be a big star. And of course he was, well, certainly for me. In 82 we ran Senna, and quite honestly he was very special straight away. That was the first time he ever drove in Formula 3, was with us. And
It was a similar type of feeling with Henry. You can feel it, you know, this commanding position, this total confidence, this knowledge of their own belief, that here was somebody who really knew what they were doing, even though they had no experience in single-seaters. They'd been in the rally program for such a long time. So I suppose to say, I don't want to build it up too high. I want to try to be very careful about my assessment. But I have to say truthfully that had he gone on a Grand Prix style route instead of the rally program, nobody knows how good he could have been, other than the fact that he certainly would have been a Grand Prix winner, but to be a continual world champion would have been something that you also need some great amount of luck. And in hindsight, I'm not sure if he had all the luck. Osittain ehkä ratahaaveittensakin yllyttämänä Henkka eli muutosten aikakauden 84 lähestyessä. Hän oli solminut monimutkaisen sopimuspaketin, johon mahtui eri autoja, sponsoreita ja karttureitakin, kunnes Juha Piironen kauden edetessä vakiinnutti paikkansa. Vuonna 1983 ilmeisesti jossain alkuvuodesta niin Henkalle oli tarjottu Pösö-sopimusta, ensinnäkin testaamista paljon ja sen lisäksi niin 84 vuodelle muutamia ralleja. Hän ei niistä ollut ilmeisesti niin kiinnostunut sen takia, että hän ei ole saanut kovinkaan täyspainosta MM-ohjelmaa. Ja samanaikaisesti hänellä oli Porschen ja tupakkayhtiö Rotmassin kautta niin tarjottu sellaista Porsche EM-ohjelmaa, joka olisi seuraavana vuonna sitten ollut vähän isompi MM-ohjelma neliveto Porschella. Ja se ehkä isän perintönä vähän Porsche kiinnosti enemmän ja Henkka valitsi sitten sen ja sen täytteeksi hän sai vielä Lanssia-ohjelman, joka oli käsitti ensimmäisenä vuonna 3 kisaa, jossa oli myös niin kuin optio seuraavalle vuodelle jatkaa sitä. Portugali oli ensimmäinen varsinainen tallikisa Henkan ja mun kanssa. Ja mä ajettiin 5 pätkää pohjat sinne kuuluisille Sintran pätkille ja 6. pätkällä auto täysin romuksi. Se oli aika vaikuttava avaus noin kartanlukijan kannalta. Niin kuin miettiä sen kaverin luonnetta, joka pystyy ajamaan koko ajan pohjia. Ja tavallaan sääli, koska mä luulen, että sinä vuonna olisi ollut mahdollisuus saada oikeinkin hyvä tulos, että tämä takapyörä osui siihen puuhun ja auto lähti pyörimään kaiteiden välissä ja romuttu täysin. No Costa Smeraldassa, niin Henri tuli Costa Smeraldaan suoraan Irlannin ympäriöstä, missä hän oli taukopaikalla leikkinyt mikroautoilla ja osunut johonkin vajereihin ja loukannut jalkansa. Ja hän käveli lentokoneesta Kainalosauvoilla ulos ja mä ajattelin, että tästä ei nyt tule varmasti koskaan mitään tästä kisasta, mutta että sinnikkäästi vaan hän lähti Kainalosauvojen kanssa niin könkkäämään Porscheen ja ajettiin kisa, joka loppujen lopuksi voitettiin 56 sekunnilla. Se oli sellaista huumassa ajoa. Se oli Henkka loi sellainen fiilis ikään kuin hän haluaisi korvata tiimille sen, että hän on niin kuin omalla hölmöilyllään satuttanut jalkansa ja hän haluaisi näyttää, niin että siitä huolimatta hän pystyy tekemään sen duunin, mihinkä hänet alun perin on palkattu. Juha, ajatko siirtymät kaikki vai? No joo, tai näistä siirtymistä. Sellaisia läpitempiä, missä aikaa olevan. No hitaammat ajat. Ei. And it was one of those psychological advantages, I think, if he could appear with a walking stick or his arm in a sling or whatever and then get into the car and beat someone, it was a combination of all the things he liked, the psychological advantage and a bit of showmanship. No EM-sesonkin Porschella alkoi aika lupaavasti. Meillä oli nämä 3 kisaa, mitä me silloin keväällä ajettiin. Hän oli yksi keskeytys
niin kuin pohjalla ja sitten me oltiin kolmas, toinen ja sitten viimeinen kisa niistä voitettiin. Ja kesän mittaan Henkka voitti sitten tämän Ian Grinnordin kanssa, ne voitti vielä pari kisaa lisää, että sitten me voitettiin yhdessä Madeiralla ja mä luulen, että me oltiin siinä vaiheessa tasoissa, kun me sitten taas siirryttiin Lancialle ajaa Jyväskylään, siellä tehtiin yksi pitkä hyppy ja Henkka oli selkävaivannut siitä lähtien, kun hän sen mikroonnettomuuden ajoi, niin se äityi niin pahaksi sitten antibrallin harjoituksissa, niin että ei hän voinut enää ajaa, hän lähti kotiin ja hänet leikattiin sitten välittömästi ja se kausi päättyi siihen. Ennen aikojaan päättyneen kauden viimeiseksi kisaksi jäi siis Jyväskylä, jossa Henkka ajoi kolmanneksi. Se oli hänen paras sijoituksensa MM-tasolla pariin vuoteen ja takaisin luokituksen kuuman ryhmän kuljettajaksi myös seuraavalle kaudelle. No niin Henkka, olet ollut täällä Jyväskylässä ties minkälaisilla autoilla ja tänä vuonna olet nyt sitten liikkeellä Lancialla. Millä mielellä? No on ainakin nopein auto, mikä mulla on ollut täällä. Että kyllä mieli on ihan sillä lailla hyvä ja harjoituksessa on ollut samanlainen auto, niin että fiilinkin pitäisi olla auto ainakin. Ja harjoituskilometrejäkin on varmasti kertynyt? 5500, eli vähemmän kuin koskaan. Niin, ja luotat sitten jonkin verran viimevuotiseen harjoitteluun ja nuotteihin? Lähinnä nyt johtuu siitä, minkä takia mä olen harjoitellut niin vähän, niin se johtuu siitä, että mä olen tullut suoraan tänne harjoituksiin Madeirallista ja mä oon ollut semmoisen 1,5 viikkoa vähän jumissa, että siitä se harjoittelu vähän johtuu, mutta kyllä mä oon tehnyt hyvin intensiivistä harjoittelua, eli öisin ollut paljon liikkeellä. Toipilaaksi jäätyään keskittyi Henri Toivonen jatkossa vain Lancia-ohjelmaan. Vastoinkäymisistä huolimatta hän näytti vihdoin ainakin olevan haluamissaan työympyröissä. Jossakin vaiheessa, niin kuin kaikilla Formula 1-kuljettajilla on päämääränä päästä Ferrarin talliin, niin Henrillä oli päämääränä päästä Lancian talliin. Ja jossakin vaiheessa kai mä ymmärsin, että heillä oli suorastaan kotona pieni yhteenotto siitä, kun Erja oli sitä mieltä, että semmoiseen talliin ei koskaan pitäisi mennä, että siellä suhtaudutaan niin tunteettomasti kuljettajiin ja kaikkeen siihen liittyvään, että se on vaan se pelkkä kilpailu ja pelkkä pärjääminen ja hinnalla millä hyvänsä. I think from the first day I had driven with him, he had always said that he wanted to drive for Lancia, and of course Pauli had driven for Lancia, and Cesare Fiore was always very friendly, shall we say, with Henry. And mä uskon näin, että Fiorio piti todella Henkasta. Se oli niin kuin hänen oma poikansa vähän. Että mä olin niin kuin aina noin, mitä mä seurasin ja Henkka, niin niillä, vaikka kaikkihan me tapeltiin Fiorion kanssa, oli hirveitä otteluita puhelimitse ja sehän oli raaka pomo siinä suhteessa, että sehän ei mikään muu häntä ei kiinnostanut kuin voitto. Että jos ajettiin loppuvuodesta, ajettiin taktillisesti MM:ssä, on asia eri, mutta ekana ensimmäinen 6-7 kuukautta, niin ei mitään muuta kuin sinne mennään ja se pitää voittaa. Se oli niin kuin taktiikka ja mun mielestä Henkka oli siinä suhteessa myös pelimies, että se hyväksyi Fiorion aina tämän tyylin. 85 vuosi alkoi sitten sillä lailla, että Henkka oli toipumassa siitä leikkauksesta ja pitkään mietittiin, että voidaanko lähteä ajaa Monte Carloa, jota silloin tarjottiin meille. No sitten kuitenkin Henkka uskoi, että hän on niin hyvä kuntoinen, että se onnistuu, että vaikka asfaltti aina lyö aika kovasti auton selkään, niin kyllähän siellä voi ajaa. Ja me lähdettiin sinne suurin toiveen, koska Lancia oli ollut kohtuullisen hyvä Monte Carlo-auto. Ja pääperuste, miksi me lähdettiin sinne, oli tehtaalla se, että he oli saanut sääennustuksia, että Alpeilla olisi mahdollisimman kuivaa silloin
kisan aikana. Ja kaikki ennustukset aina kisaan asti näyttineet on hirveän hyviä asiat, mutta että olisiko se ollut 2 päivää ennen kisaa, kun alkoi tulee lunta ja sitä tuli sitten metritolkulla. Elikkä se oli luminen montti ja me oltiin takavetoautolla, että tulokset mä en edes muista monesti me siellä oltiin, mutta että tulokset oli aika onnettomia. Siellä oli sellainen harvinaisuus, jota sitten myöhemmin käytettiin vielä vissiin 87 vuonna viimeistä kertaa, oli tämä renkaidenvaihto pätkällä, joka auttoi pikkasen tuollaista takavetosta lanssia, koska sen eväthän loppu heti, jos joutui ajamaan nastarenkaalta pitempiä matkoja ja taas slikseillä ei olisi päässyt mäkiä ylös. Eli sellaiset pätkät, mitkä jakaantui selvästi asfalttiosuuteen ja lumiosuuteen, niin ja oli riittävän pitkä, sen pätkän piti olla joku 30 kilsainen suunnilleen, niin sellaisella pätkillä oli puolisväisessä renkaan vaihtamisessa, kaikki 4 rengasta vaihdettiin. Ja se kesti siihen aikaan, niin oli vähän vanha-aikainen kone, niin se kesti vähän yli 30 minuuttia, mutta he laskivat, että siitä on kuitenkin hyötyä. Ja sitten yleensä oli hyötyä jo ennen kaikkea sen takia tosiaan, että päästiin läpi niitä pätkiä. Voi olla, että mä ajattelin pohjoittaa pari, jos siellä oli puhdas asfalttipätkä, niin takavetoisen lanssia pääsi tosi kovaa ja niin kuin aina, niin Henkka oli elementissään asfaltilla ja varsinkin tuolla vuoristossa monten pätkiä hän oli monena vuonna aikaisemmin käynyt, hän tunsi ne aika hyvin, niin että hän pystyi käyttämään sitä autoa hyväkseen. Ne oli myös niitä pätkiä, mitä oltiin edellisenä vuonna Porschella ajettu EM-kisoissa. Et niistä oli vähän erilainen fiilis kuin aivan ensimmäistä kertaa asfaltilla ajettaessa. Tässä auto ottaa muu kuin riskejä, vaan me lähdetään racing-pyörällä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, seuraavaksi oli Costa Smeralda Lanssialla, jota me oli muistaakseni 3 tai 4 päivänä kisa siihen aikaan ja 3 ekaa päivää me johdettiin ja sitten kun 4. päivä alkoi, niin ensimmäinen pätkä vissinkin siinä päivänä, niin päästiin puoleen väliin, se oli tuttu pätkä, mä en tiedä tänä päivänä mikä siinä tuli niin kuin blackoutiksi Henkalle, mutta mä ajattelin se kivimuuri. Onneksi hän ehti vetää käsijarrustusta ennen kuin se osui niin, että se meni perä edellä siitä läpi. Henkka löi ensin pään taaksepäin ja sitten eteenpäin, jolloin 2 niskanikamaa murtu. Ja sitten hänet nostettiin, hän oli aivan banaanin muotoinen, sit kun hänet nostettiin helikopteriin ja sitten helikopteri lähti viemään sairaalaa. Ja helikopterissa sitten todettiin jo, että se oli tosi vakava homma, että hän oli vähän sinertävä ja että se oli aika kriittinen se tilanne, minkä hän myös sitten tajusi, että nyt on vähän pahempi tilanne, nyt täytyy tsemppaa. Ja myöhemmin Henkka sanoi mulle, että hän alkoi ajattelemaan lapsia sit niin paljon, että tästä on pakko selviä. Mä muistan vielä sen, kun se kipsattiin Henkka, niin se oli tästä niskasta tänne vartalo, eli puolivartalo kipsi, niin tämä Henkka oli sairaalassa täällä Suomessa, niin samaan aikaan ajettiin Korsikaralli, missä menehtyi sitten hänen tiimikaverinsa Attilio Bettega. Ja koska Henkka oli siinä tilassa, kun oli silloin, eli hänellä oli hiuskarvan varassa tämä oma mälli ollut, niin tai oma henki, niin muistan hyvin, kun Henkka silloin alkoi keskustelemaan tästä. Tai ei sit paljon, hän ei voinut paljon keskustella, mutta muutamia lauseita, kun hän sanoi Attiliosta, millainen ihminen Attilio oli ollut. Ja Henkka ja Attilio oli ollut tosi hyviä ystäviä. Samoin kuin Henkan perhe ja Attilion perhe. Et se satutti Henkkaa tosi paljon. Ja mä uskon, että pisti Henkan tosi pitkään ajattelemaan tätä koko autourheilua ja koko laji, että mihinkä se on menossa. Henkka oli pitkään sitten vedossa sen niskan takia, mutta siitä sitten kun toipui sit sairaalapuolelta ja Henkka toimitettiin tuonne Tuusulan meidän vanhempien luo,
mistä tämä toipuminen alkoi, missä mä pääsin sitten varsinaisesti keskustelemaan Henkan kanssa, että mitäs nytte. Niin kyllä Henkka oli sitä mieltä silloin koko aika, että ajo jatkuu, että tästä on pakko toipua. Lääkärit sanoivat, että ei mitään mahdollisuuksia päästä Jyväskylän suurajoon, joka oli sitten elokuun lopulla. Että pystyssä varmaan ollaan jo siihen mennessä, mutta ei mitään asiaa ajamaan. Mutta mä uskon, että toivois, että on ollut aina aika jääräpäitä. Ja Henkkakin päätti, että siitä noustaan ja Jyväskylään mennään ajamaan. No Henri Toivonen, Jyväskylän suureja harjoituksista takanapäin. Miltä ajaminen on maistunut 4 kuukauden tauon jälkeen? No kyllä motiivi tässä on ollut ihan riittämiin, mutta vaikea tässä on ollut. Ilmeisesti vielä alitajunnassa se Kostismeralda onnettomuus ja sillä ei ole ihan se 100% sanotaan tatsi löytynyt vielä. Että vähän se on semmoista nykivää, kova ajaminen, mutta kyllä niin kuin sanoin, niin motiivi ainakin on. Me lähdettiin sitten Laajavuoren erikoiskokeille tälle ykköspätkälle ja se näytti kaikki menevän hyvin aina viimeiseen kaarteeseen asti, jossa en mä tiedä, mä luulen, että siinä oli ennen kaikkea just tää jännitys, että jarrutus jäi pikkasen myöhäiseksi, mentiin nokka edellä ojaa. Siinä ei mitään muuta käynyt oikeastaan autosta, joku jäädyttäjä särky, mutta se antoi eteenpäin siihen kisaan sellaisen ehkä vieläkin stressaavamman fiiliksen osittain, mutta osittain se kans laukasi sitä, koska se siinä menettiin niin paljon aikaa, että Jyväskylä, joka on sprinttiralli, niin siellä on hirveän vaikea enää saada kiinni sitä, mitä on jo kerran menetetty. Kun me odotettiin sitten viimeisen pätkän maalissa Grundellia, joka oli myöskin telonut autonsa samassa hyppyrissä, missä mekin, niin odotettiin tuloksia, niin että kumpi meistä oli nopeampi. Ja sillä kertaa me vissiin oltiin nopeampi, me oltiin kai 4. siellä ja Grundell 5. Se näytti olevan iso helpotus Henkalle silloin se 20-luvun voittaminen Grundellia vastaan. Joo, mä luulen, että se laukas peli niin kuin eteenpäin, koska seuraava ralli, mikä meillä oli Sanremo ja siellä me ehkä siinä oli vähän totuttelemista taas, mutta me oltiin pitkään 4. ja 3 parasta vaan saatana A-luokituksen. Mutta sitten ajettiin viimeinen asfalttia siellä. Meillä oli edellä Walter Röyli, Timo Salonen ja Markku Olen. Ja näillä 150 asfalttikilometrillä, mitä sitä viimeisenä me ajettiin, niin me oltiin vissiin minuutti Markkua perässä, kun me sinne tultiin. Ja kun me sieltä maaliin päästiin, niin me oltiin 1,5 minuuttia edellä. Ja sen mä muistan, kun Henkka ajoi esimerkiksi Sanremo-rallin, se oli meidän viimeinen kilpailu 3.7. Niin Henkka meni musta viimeisellä pätkällä ohi. Se kuittasi 3. tilan ja mä olin siinä vaiheessa ottanut lopputilin Lanssialta ja mulla oli fiilistä. Mutta silti mä yritin rutistaa ja sit mitään, että se oli vika pätkä. Ja 3. tiestä taittiin ja niin ei mulla ollut mitään jakoa, mutta mitähän se Henkan pohja olikin, se oli aivan mieletön. Varmaan on vieläkin rekordin. Sanremon pätkälle, että se lensi sen pätkän läpi. Henkka oli mahtava ajamaan sitä asfalttia, kun muistan siellä just Sanremossakin, niin hän saattoi yhtäkkiä kesken pätkän kysyä, niin että paljon pätkää jäljellä. Sitten kun sä koitit nopeasti siihen vastata, niin että oli melkein sama, koska hän niin hirveän kiinnostunut ollut, paljon sitä oli jäljellä. Ja saatua vastauksen, niin hän sitten seuraavaksi vaan sanoi, että renkaat on ihan loppu. Mä en tiedä, kuinka tää tästä onnistuu loppuun. Pidä kiinni jarrutuksessa. Pitkään odotettu Lancian neliveto-ohjus valmistui vihdoin syksyn 1985 RAC-ralliin. Nyt saattoi Henkka lopultakin lähteä kisan autolla, jota voi pitää kutakuinkin tasavertaisena kovimpien vastustajien kaluston kanssa. Thank you.
last passes that I tried, first time on the Charlie, and I went in immediately in the ditch, so I think I will cool down again. Päivän vaiherikkaiden seikkailujen jälkeen Henri Toivonen päätti urakkansa yllättyneenä ja onnellisena voittajana. Hän oli kisan aikana ehtinyt seistä pikataipaleella sähkövian takia, ajaa useita pätkiä pelkällä taka- tai etuvedolla. Autokin oli välillä kaatunut, mutta viimeisenä päivänä hän peri kärkipaikan tieltä suistuneelta Markku Alenilta. Tämä voitto merkitsi paljon tallille, aivan kuten edellinenkin 5 vuotta aikaisemmin. You must obviously really be looking forward to 1986. That's right. At least I will have the confidence now. The truth now, if somebody had said to you 5 days ago, in what position would you have been happy to finish? Bearing in mind the car was brand new, you'd had very, very little time to test the car, where would you have been happy to have finished? Top five. And now you're number one. 5 years ago I wanted to be third, I finished first, and it seems to be the best tactic for me. Try something else. The rally itself was an adventure. It was the last of the long, long rallies, and we won it at the very end when Marco had problems in Kielder Forest, I think, in the snow. It was a very exciting rally, but I remember we were standing on the car at the end of the rally, Henry and I, and he said he needed that win so much because he'd been trying and trying, and he hadn't won a World Championship rally for 5 years, perhaps. And I said to him, I said, it'll be easy from now on. You wait and see, it'll be easy. And a few months later, I did the ice notes for him in Monte Carlo, because every time he did Monte Carlo rally, he asked me to do the ice notes with him. And at the bottom of Berzay, he said, you were right, it's so easy now. No niin, voittoisen erilaisen rallin jälkeen sanoit, että auto on 30-40% parempi täällä. Onko se sitä nyt? Eihän mä niin sanon. Mä sanoin, että se on luvattu, että se on 30-40% parempi. Ei se nyt ihan kyllä tarvitse sitä olla. Ikävä kyllä. Moottori meillä on parempi kuin erilaisessa. Mutta ei me olla ajan puutteen takia ei olla päästy testaamaan autoa paikallisissa olosuhteissa. Vuonna 1986 oli Henri Toivosella uuden kartturissa Sergio Creston kanssa ensi kertaa edessään laaja MM-ohjelma. Henkka, 9 pätkää on takana. Mites nyt menee? Ei, meidän auto menee loistavasti niin kauan kuin on liukasta, mutta nyt esimerkiksi asfaltilla niin tuo on aika kauhea ajaa tuo auto. Se on liian pehmeä, se pomppii minne sattuu. Oli noussut kilvan johtoon, kun kohtalo puuttui peliin. Matkataipaleella hän joutui kolariin siviiliauton kanssa. Tuli mun puolellani auto vastaan ja suoraan nokas sisään, putosi pyörät ja kaikki pois. Pojat tekee nyt autoa kuntoon ja... Porsche Mäkinä Peugeot. Kun Henkka oli ajanut sen kolarin ja me sanoin Henkalle, okei, sori, mun täytyy mennä niin kuin se keskeyttää. Ja sitten se painaakin tulla sieltä kuin hullu sitä matkaosuutta viimeisellä sekunnin sisään. Niin kun kaikki tuurit oli taas Henkalla matkassa siinä, että se oli keskeyttänyt mun mielestä. Se oli ruksattu yli. Ja mä oon enää ainoa lanssia matkassa ja olis mikin mukana enää silloin. Musta meillä oli pieni teknisiä vaikeuksia, niin sitten se pöllähtää tulla kypärä päässä täysillä matkaosuutta ja voittaa sen kilpailun.
niin mun mielestä se on mieletön. Ei sillä ole niin kuin edes sanoja tuommoinen. Se on vaan osoitus siitä, että sulla täytyy olla paljon tuuria, sulla oli huonoa tuuria ja mielettömän hyvä tuuri myös. Ja sitten mikä sulla on, että sä pystyt koko itsesi vielä ton jälkeen. No niin, 54. Monttecarlo rallin voittaja Henri Toivonen. 20 vuotta ehti kulua siitä, kun edellinen voitto teidän perheeseen tuli. Miten luonnehtisit tätä kilpailua? Tämä kilpailu oli sillä lailla hyvin vaikea, että täällä oli täysin talviset olosuhteet, kun kilpailu alkoi. Sitten puolessa välissä kilpailu oli, tää oli täysin asfalttia. Ja nyt sitten viimeinen yö oli tämmöistä sekoitusta, eli lunta, asfalttia ja jäätä. Se kyllä teki tämä kilpailu todella vaikeaksi ja rengasvalintojen suhteen niin monimutkaiseksi. Mutta täytyy sanoa, että tämmöinen olosuhde, mikä nyt viimeisen yöllä oli, niin se sopii niin minulle kuin meidän tiimille ja renkaille. Tämä oli sinun urallasi kolmas emmenvoitto. Oliko se myöskin kaikkein makein? Kyllä, tämä oli makein. Tämä Monte Carlo on vaikea kilpailu voittaa. Niin senkin takia, että täällä on kaikki parhaat kuljettajat, mutta myös näiden asioiden takia, mitkä mä mainitsin. Eli nämä olosuhteet on niin vaikeita. Kyllä tämä on makea. Vaikuttaako ensimmäisen emmenvoittokilpailun voitto kauden jatko-ohjelmaan? Luoko se jotain paineita? Eihän se luo mitään painetta ainakaan minulle. Muillehan se luo paineita. Mulla on 20 pistettä ja muilla on vähemmän. Okei, kiitti. Henri Toivosen MM-kausi näytti todella jatkuvan onnellisten tähtien alla. Ruotsin osakilpailussa hän otti johdon ensimmäisen ajopäivän iltana ja kolmas peräkkäinen voitto vaikutti olevan tulossa. Tällä kertaa ei sittenkään onni hymyillyt. Kisa päättyy konerikkoon. MM-jahti jatkui Portugalissa, jossa Henkka oli päässyt huolella harjoittelemaan. Autien huimasti kasvaneet nopeudet aiheuttivat täällä jo etukäteen huolta, kun paikallisen yleisön tiedettiin käyttäytyvän erittäin uhkarohkeasti. Pelot kävivät toteen jo ensimmäisellä pikataipaleella, kun portugalilaiskuljettaja syöksyi yleisön joukkoon. Kolme katsojaa sai surmansa ja kaikki huippukuljettajat vetäytyivät yhteisellä päätöksellä kilpailusta. Portugalihan loppui lyhyen tämän onnettomuuden jälkeen ja sitten jos mennään tähän Henkan kohtaloon Korsikalle, niin siellähän se oli aivan ylivoimainen. Että en mä tiedä miten hyvin se voi ajaa siellä, niin kova se voi ajaa siellä, kun se ajoi. No Henkka yleensä oli kaikissa asfalttikisoissa aina asfaltilla niin ilmeisesti mikroautojen taustaltaan niin hirveän tarkka ajaja ja hirveän sellainen varma asfalttia ja hän osasi käyttää tietä hyväkseen, hän tiesi renkaat, hän tunsi auton käyttäytymisen erot, että Henkan kyydissä asfaltilla oli aina hirvittävän varma tunne, huomattavasti varmempi kuin hiekalla, oli sellainen tunne, että auto ei millään
mene tieltä ulos. So, what do you like this rally? I suppose you like because we're going on asphalt. Well, everybody think that I am faster in the asphalt. Well, it's difficult to say because with these new kind of cars with four-wheel drives, it's very difficult to do a line. So, it's the same for every driver to drive in the asphalt like in the tarmac, I think. So, everybody is in the same play. Do you think this is dangerous? This rally? Yeah. Yes, sure. Because it is their special stages are in a very bad position sometimes in the mountains, but without protection, without anything. And after with the 400 and 500 horsepower, it's very difficult to drive for 60-80 kilometers continuously. And special stages like this are very dangerous, I think. Kauden viides MM-osakilpailu, Korsikka-ralli, ja sen aatto lähestyy. Miten on harjoitukset sujuneet? Harjoitukset on sujunut auton puolesta oikein hyvin. Eli olen ajanut melkein kaikki pikataipaleet kolmeen kertaan ja ilman huolia. Tosi tässä 4 päivää sitten niin löi anginan päälle, eli mun kurkku on oikein tosi kipeä ja kuumetta päällä, että toi fyysinen kunto on pikkusen laskenut. Muuten on kaikki hyvin. Miten et ollut edellisessä osakilpailussa, eli safarirallissa? Mikä siihen oli syynä? Siinä oli oikeastaan meidän sponsori osasyynä plus sitten sen, että mä menin ajamaan Euroopan mestaruuskilpailun Costa Smeralda rallin Sardinia, missä viime vuonna loukkaannuin, niin kuin suomeksi sanotaan, niin akat pois. Eli piti hoitaa vähän vanhoja velkoja. Kuinka paljon pidät tästä kilpailusta? Tämä on varmasti sinulle aika hyvä, kun on noin paljon asfalttia. Kyllä mä asfaltista pidän, mutta täällä on nyt aika poikkeuksellinen olosuhde. Täällä on viikko, jollei puolitoista satanut vettä oikein kovasti. Ja kun nämä tie tai pikataipalle taitaan kaikki tuolla vuorilla, niin siellä on vuoren seinämät murtunut ja näin ollen niin on paljon soraa sekä mutaa tien päällä. Eli täällä ei puhdasta asfalttia periaatteessa ole, mistä mä pidän. Että olosuhteet on aika vaaralliset, mutta en mä tiedä, se on tietysti sama kaikille. Kuinka raskas tämä on MM-rallina verrattuna muihin? Onko tämä raskas vai löysemmän puoleinen? Kyllä tämä on kaikkein kovin kilpailu. Täällä on 1200 kilometriä pikataipaleita. Keskinopeus on 75 kilometriä tunnissa. Ja tämä asfaltti, eli se kertoo sitä, että tieto on tosi mutkaisia. Täällä ei varmasti ole kuin 4 yli 100 metrin suoraa. Eli töitä täällä saa tehdä enemmän kuin muissa missä yhteensä. Mutta huippunopeudet eivät nouse kauhean korkeiksi? Ei ne nouse, että ne muutamat suora, missä pääsee sen nelosen laittaa päälle, jos ehkä vitosenkin. Huippunopeus ei ole kova, mutta kyllä tämä koko ajan tehdään töitä. Ja tavallaan se vauhti on kova, kun ajatellaan, että nämä on niin mutkaisia, nämä vuoristotiet, ja silti keskinopeus nousee 75, eli kyllä täällä kovaa mennään. Kuinka paljon teidän autoon on tehty muutoksia tätä kilpailua varten, ja kuinka paljon se on erilainen kuin muualla? 5 viikkoa sitten mä olin ajamassa täällä meidän testikuljettajan insinöörin kanssa, Piantan kanssa, testiä. Yhteensä ajettiin 6 päivää testiä. Meidän auto on muuttunut täysin siihen, mitä se asfaltti oli esimerkiksi Monte Carlossa. Meillä on niin jouset iskuvaimentimet kuin vakaajatkin, aivan erilaisia, siiven asennotkin jopa on muuttunut. Mut meidän auto on nyt kilometrillä noin 1,6 sekuntia nopeampi kuin Monte Carlossa, mikä tarkoittaa sitä, että me ollaan kehitetty auto oikein huomattavasti. Meillä pitäisi olla nyt periaatteessa kuivalla asfaltilla aivan yhtä nopeita, jollei nopeampi kuin Peugeot. Onko teidän autonne nyt jo valmis vai onko vielä parantamisen varaa? Ainahan sitä voi tietysti vähän parantaa, mutta mä sanoisin, että nyt ollaan niin lähellä, että se on semmoista hienosäätelyä sitten per kilpailu. Eli kilpailut on aina erilaisia verrattuna toisiinsa. Eli per kilpailu vaihdetaan jousitusta ja hienosäätöä. Muuten mä uskoisin, että auto on valmis.
No, meillä on pikkusen säätövaikeuksia vielä jousituksessa. Sen huomaa aina silloin, kun laitetaan 100%, että mikä on metsässä. Ja edellisellä pätkällä niin mulla jäi kolmonen päälle. Mä ajoin viimeisen 6 km/h. Mä en näe, onko se toi selektiivi vai vaihdelaatikko. Se saadaan kuitenkin nopeasti kuntoon. No mä en tiedä, jos se on vaihdelaatikko, niin me ollaan seuraavan pätkän jälkeen Campo de Lourosissa, baaripuolella. Miten kulkee, Henkka? Oikein hyvin. Ei ole ollut huoli. Ollaan vähän yritetty säätää tuota jousitusta kuntoon, kun se yleensä näkee vasta sitten kilpailussa, kun ajetaan 100%, että mikä se todellisuudessa on. Että me ollaan pikkusen pelattu vakailla, mutta... Mikä tällä hetkellä on tilanne? Mä en nyt ihan tarkkaan... Mutta sä oot johdossa vai? Me ollaan joku minuutti 30, minuutti 40 sillä välillä. Sillä välin johdetaan, että ainoa mikä tää on todella älytön kilpailu siis. Me ollaan nyt taittu yli 4 tuntia pikataipaleita, eli Jyväskylän suurelta periaatteessa tänään. Et tämmösen modernilla autolla, niin mun mielestä ei tämmöstä kilpailua voi ajaa. Tää käy kunnon päälle, eikä riitä aivot tähän touhuun. Kiitos. Henri Toivosen onnettomuus vavahdutti rallimaailmaa voimakkaasti. Kansainvälinen autourheilujärjestö piti sen johdosta Korsikalla hätäkokouksen, joka muutti koko lajin ilmettä. Hurjatehoiset B-ryhmän superautot kiellettiin ja kilpailukalusta tuli jatkossa muistuttamaan paljon lähemmin vakioautoja. Mä oon sitä mieltä, että Henkka tykkäsi kuitenkin pohjimmiltaan B-ryhmän hommasta. Ja ei olisi ollut enää välttämättä niin kiinnostunut rallista A-ryhmä, vaan ehkä olisi siirtynyt sitten kokonaan radalle. Henry was... very funny, very nice person, very serious in the same time, very enthusiastic all the time. And I think it's like his driving. He was a talent to us naturally. And, you know, it's for me, I have so short spots like this in my head, like, you know, liking to practice, but after a while, fed up and trying to go to dance for a change, to go for a drink, to go. It was really a person who loves to live. Henry was always my Benjamin when I was young, because he was the most funny and spectacular driver in rally sporting. When I was arrived for the first car in that in the accident, it was like to have lost a part of my love in rally sport.